Tuossa myynnissä tämmönen vanha kunnon Lohi 600 matkaveneeksi tehty, jossa on hyvä traktorivetoinen traileri. On edelleen ihan toiminnassa ja sinänsä kestävä peli. Ainoat renkaat pitää ehkä vaihtaa. Ne on vähän tonne maan sisälle mennyt. Vaikka nyt on koettu tukea, mutta sieltä vuosien saatossa mennyt. Tää on ollut viimeiset 10 vuotta tässä maissa. Siellä on moottorin kanssa pientä ongelmaa. Ei taida lähteä käyntiin, koska siellä on tosiaan vire. Mutta muuten vene on hyvässä kunnossa. Siitä on vahattu pohjaa. Pidetty hyvässä kunnossa, eli on edelleen ihan kiiltävä. Pinnan saa puhistettua ihan hyvin. Se on ollut nimittäin viimeis, kun tää on ollut käytössä, niin ihan vitivalkoinen. Nyt se on ollut vaan ressuja alla siitä lähtien sen 10 vuotta. Tuossa on tosiaan rekisteri tolleen vähän huonosti laittu, niin se on jättänyt tommosen jäljen. Veneeseen on tehty 10-15 vuotta sitten uusi ressu. Se on yllättävän hyvässä kunnossa. Ja kaikki ohjainlaitteet sinänsä toimii. Mennään katsomaan vähän, miltä tää näyttää sisältä. Täällä on tosiaan takatila, ihan fiksu. Siellä on säilytystilaa hyvin ja moottori on keskellä, siitä kääntyy pöytä päältä. Täällä on katolla aurinkopaneeli, jotka on kytketty akulle, jotka on tuolla makutila-alla. Siellä on kytketty rinnan, siellä on laturi ja sitten kaikki säätimet siihen liittyen. On kattoikkuna, joka on tiivis. Ja toimialassa nyt on noin 10 vuotta sitten tähän. Ja ollut pari kesää käytössä. Ja sitten siellä on tosiaan oikein hyvin toimia. Vielä on siis pitää vettä, ei ole sen kanssa ongelmaa. Tossa on tommonen Motonetin hakuvalo, on vähintäänkin riittävän kirkas, ehkä jopa liian kirkas. Sitten kun mennään sisälle, niin tää on tosiaan takatila löytyy ja täältä löytyy sitten hienosti tehty itse tää sisätila. Eli täällä on tosiaan äänentoisto on sen verran paras. Tuolla on 12 tuuman suppari, joka on Motonetista sinne haettu. Ja sitten on JBL:n tämmönen vahvistin. Tuosta ehkä näkee lisää, jos kiinnostaa se. Sitten siellä on kaikki nämä penkit kääntyy ja tuolla on akuille säilytystilaa tuolla alla ja kaiuttimet sitten eessä. Täällä on sama homma, tuossa on joskus 70-luvulla, kun tämä vene on alun perin tehty, niin tänne on tehty sen muodollinen verhoilu. Ja täällä on sitten hyvin säilytystilaa, jotka toimii erilaisessa käytössä. Ja fiksusti, että vaatii vaan tosiaan puhistusta ja ehkä puuosia pitää vähän uudestaan tehdä. Mutta sitten tämä isoin ongelma täältä. Eli meidän moottori täällä tosiaan tämä Vire 7. Eli 7-heppainen 2-tahtimoottori yhdellä sylinterillä. Ja tää nyt on tosiaan tulpat. Tää meni ja tästä puuttuu kaasari, se löytyy kyllä, mutta se otettu vaan irti. Sitä koettiin kunnostaa, mutta sitten homma jäi vähän kesken. Ja täältä tulee tosiaan sitten kaasari. Tai toi kaasuvaijeri, joka yhdistyy tuohon pipuun. Ja joo. Eli moottori on tosi kevyt, tää on painaa noin 60 kiloa, mutta koska klassinen Vire, niin Vire vie ja tuuli tuo ja nyt on sitten tuulen vuoro ehkä tällä hetkellä tämän moottorin ikää ja se on ehkä vaihdettavaa, mutta tohon saa hyvin edullisesti löytyä dieselmoottoreita käytettynä, joka voisi olla fiksumpi tähän, että joku 10-heppainen varmaan oikein hyvä tämmöiseen syvärunkoseen. Ja tää on tosiaan eristetty, mutta sitä ehkä voi miettiä, haluuko eristää sitten paremmin, jos tän itselleen hommaa. Ja tosiaan nyt tässä näköjään jäi toi kaasarivaijeri. Laitetaan se tonne sisälle. Ja tosiaan tässä on vaihe eteen, vapaa ja sitten pakki. Mutta sillä ei varmaan merkitys moottorin siihen vaihtaa. Täällä on tosiaan lisää säilytystilaa. Näitten alla tuolla on ollut kuiva säilytystilaa ruuville silloin kun ollaan veneilty tälle. Ja täällä on apparin paikat. Siellä on näköjään radio ja ohjaan tuolle valolle. Täällä on kaikki audiot toimii. Ei siinä mitään. Kuskin paikka on tosi nätisti tehty. Täällä on vaan pölyä ja tämmöistä likaa, minkä saadaan pois puhdistusaineella hoidettua. Kaasuvipu edelleen toimii. Kaikki nämä toimii, ei mitään ongelmaa. Täällä voi sitten käydä, on avaimet ja voi käydä sitten vastainkaan tarkemmin läpi, mitä näistä kaikista toimii. Mutta tosiaan ne pitäisi olla kunnossa. Eli mikä tässä on ongelma tosiaan vaan toi moottori. Sitten vanhasta junan ovesta tehty ovi tänne kajuttaan.
joka on oikeasti ihan yllättävän hyvässä kunnossa. Ja täällä sitten tosiaan on ohuet punaiset samettipaatit, eli tää on ollut erittäin tyylikkään näköinen. Ja löytyy myös tähän keskelle toi suoja tosta. Täällä on nyt laitettu vähän, noin valot tosiaan toimii, tuolla on olla säilytystilaa. Siinä on ihan hyvässä kunnossa oleva suoja, mutta se nyt on otettu vaan pois, että ilma pääsee kiertämään. Sitten tulee ihan tyylikkään näköinen. Täällä on kans kaiuttimet sisällä ja tuolla on hyvin säilytystilaa. Ja tähän mahtuu 2 aikuista nukkua oikein hyvin. Ja eipä tässä mitään se ihmeellisempää. Oikein hyvän tuoksunenkin, ei ole siis hirveästi mitään muuta kuin peruskosteuttavaa, mutta ei ole vetänyt ihan umpihomeeseen. Ainut missä täällä on tummaa, niin on tosiaan katossa, mutta se on aika yleistä näissä ja sitten tuolla, koska on ollut vaan ressuja alla. Penkit on kannattaa ehkä vaihtaa. Sitten tosiaan hyvin säilytystilaa. Täällä on sitten polttoainesäilytys ja täällä on lisää säilytystilaa, eli putsausta vaatii. Täällä on sitten ankkuri sekä jos haluaa ohjata venettä, niin tää on myös kiinni suoraan tonne peräsimeen, eli tuohon on olemassa semmonen kapula jossain täällä, että voi sitten ohjata tästä takaa, jos haluaa. Ja tosiaan kattoikkuna kuskilla, eli sieltä on oikein mukava sitten katolla istuskella ja jaloilla ohjailla ruoria ja mennä eteenpäin. Eli oikein fiksussa kunnossa sinänsä. Ja eipä tässä oikein muuta. Kannelle vähän puhistustöitä. Hyvin sinänsä kestää, koska on ollut täällä ressojalla, niin pysyn ihan hyvässä, että ei ole muuta kuin vaan tämmöistä kosteutta, mitä tietenkin ressoille muodostuu. Tuohon ehkä kannattaa vaihtaa toi ilmanvaihtojuttu, mutta oikein hyvässä kunnossa oleva vene sinänsä. Tää on tosiaan isoisän rakentama lohi 600 rongan päälle ja sitten mä oon itse tän saanut joskus rippikäisenä ja rakentanut kaikki puuosat tähän uudestaan ja tehnyt hyvän näköisen ja silloin monta kesää veneilty läpi kesä ja nyt vaan sitten kun ei enää asu täällä päin eikä toi moottori tosiaan toimi, niin laitettu myyntiin. Ei mitään, tervetuloa katsomaan.